No niin, mä tulin tänne 1954 syksyllä armeijasta suoraan ja täällä oli silloin, mä oikein muistan, 900 oppilasta ja mulle tuli sitten ne 5. ja 6. luokka ja sitten mä niin kuin opetin koko ajan täällä. Tämä oli jonkun vuoden 2-opettajaisena, mutta sitten taas muuttui 3-opettajaiseksi. Täällä sitä sitten tuli jo otettua semmoinen vakipaikka. Ja tämä on niin kuin mainittiin jo, että tämä Alavurs on ollut erinomaisen hyvä työnantaja ja koulupiiri aivan erinomainen. Täällä on viihtynyt hyvin ja sitten mä osallistun tietysti kaiken näköisiin toimintoihin, varsinkin tuo urheilu ja sitten tuli tuo, olin mä sitten tosiaan valtuustossa ja hallituksessakin ja urheilulautakunnassa oli kauan ja AU:n toiminnassa monenmoisessa. Varsinaisesti tämä piha nyt on ollut tämmöinen, mutta tämä oli hyvin oli kiviä, että autollakin piti katsoa mistä paikasta ajoa. Mutta tähän on ajettu paljon maata sitten peitteeksi ja tuossa oli pellot tuossa alhaalla. Niin niistä tehtiin sitten kenttä. Se oli suuri uudistus. Jossa nyt on autot, niin se oli se. Ja tämä kyläläiset ovat tehneet tuon uuden kentän sitten myöhemmin. Tuossa pihassa oli sitten ulkorakennus jatkana tuota aittaa. Siinä oli liiveri, sitten oli navetta ja puuliiveri siinä päässä. Sitten siellä oli oppilaiden ja opettajien vessat, käymälät. Mun ei täällä ollut vielä silloin näitä ja niitä alkuperäisesti tuo osa, joka tuonne niin kuin jatkuu tuonne koulusta, se on ollut tuossa, jossa nyt on noita telineitä, niin se on veistosali on ollut siinä. Mutta kun siinä maa oli semmoinen savinen, että se kuohu, niin ne siirsi sen 1914 sitten tämän koulun yhteyteen. Ja tuo rakennus, joka tuossa on, niin se on niin sanottu uusi koulu. Se on rakennettu 1929. Tämä taustalla tämä on niin sanottu vanha koulu ja siinä oli luokka ja sitten käsityöluokka, voimistelu ja käsityö yhdessä. Ja meillä oli tuossa asunto sitten tuossa Päärys. 25 vuotta me täällä asuttiin. Nykyisin ne on muutettu niin, että nämä päätyy. Tässä on tuo poikaan käsityö. Ja tuolla toisessa koulussa oli kaksi opettajan asuntolaa, mutta ne on kaikki koulun käytössä, ei enää ole niin kuin ennen. Oli opettaja asu koululla, ei ne nyt enää asu kukaan koululla. Niin, se on se hieno nimi, että Ylhäisemmän sekakansakoulun opettaja. Ei sitä ole. Mua on joltain kysynyt, ei kukaan tiedä mitään, mikä se semmoinen on. Mutta se oli siis, että tuutin 3. luokalle tavallisesti ja kiertokoulu oli hoitanut sen ne alaluokat ja sitten sekä koulu että tytökin pääsi kouluun. Oli semmoisia hauskoja vanhoja kirjoja tuolla niin siellä on semmoisia niinku äidinkielen joku semmoinen, niin siellä esimerkiksi luki, että tyttö niin kutoo sukkaa, poika lukee, että poika vain luki ja tyttö teki töitä.
se oli nykypäivältä aivan ihmeellistä. Niitä raskaimpia aikoja opettajille, kun vielä pidettiin jatkokurssia, opettaja piti jatkokurssia niille, jotka oli nyt koulusta jo päässeet, ja ne oli sitten vuoden semmoinen jatkokurssivuosi. Että kun ensiksi oli koulua kolmeen asti, niin kolmesta sitten jonkin 7-8 oli jatkokoulua, niin oli kova homma se päivä. Ja silloinhan koulu alkoi tavallisesti siinä elokuun 20. päivän hujakkuilla, vähän kuinka sattui, niin, ja oltiin lauantainakin koulussa. Ja, mutta sitten päättyi toukokuun, sitten vähän aikaisemmin toukokuun. No niin, oli 100-vuotisjuhlat, niin mä siihen sitten tein tuon historiikin. Kyllä, multa meni siinä vuosi, kun mä sain sen. Varsinainen koulu täällä ei olisi, jollei tuo Eero Mäkinen, entinen Kuoppamäki, lähettänyt sitä kirjettä, kun alavuudella rupesi Kirkonkylän koulu olemaan jo aharas, että piti saada uusia kouluja. Ja Eero Mäkinen kirjoitti, että jos kotikylääni niin rakennetaan koulu, minä lahjoitan harmoni. Harmoni oli niin arvokas asia, että se saneli paljon. Mutta kyllä täällä oli niin kuin oli puhetta, niin täällä oli entuudestaan jo hyvin semmoista koulumyönteistä. Täällä kävi noita oppilaita Kirkonkylän koulussa. Ainakin ensimmäisenä vuonna oli jo 2-3. Ja sitten aina enemmän. Ja sitten toinen asia oli varmasti se kanssa, että kun Stenbeckit toivat, silloin oli hyvin johtavia henkilöitä alavuudella. Ja tämä Eero oli niin Stenbeckien vävy, että kyllä sekin vaikutti. Ja koulu tuli tänne. Tämä on aika nuorin kylistä, mitä alavuudella on, tämä Sulkavan kylä. Ei tämmöinen olisi tavallaan niin kuin kuulunut siinä järjestyksessä oikein vielä. Että Sapsalampikin oli vanhempi kyllä. Ja se oli 1894, kun valtuusto päätti, että rakennetaan 3 uutta koulua. Että tulee Sydänmaa ja Rantatöysä ja Sulkavan kylä. Mutta se viivästyi sitten se koulun alkaminen, kun joka kylähän haluttiin rakentaa oma koulu. Ja se alkaisi täällä sitten 1896. Ja tämä takana oleva koulu oli silloin sitten vain tässä yksi. Semmoinen hauska juttu sieltä koulun historiallisesta vielä, että ensimmäinen kuusijuhla pidettiin, tai siis joulujuhla, niin sehän oli aivan outo asia kylässä. Oli semmoinenkin kuin joulukuusi. Ei täällä ole semmoista vielä tunnettu. Ja opettaja sanoi oppilaille, pojille, että käykääs hakemassa mettästä joulukuusi. Eihän ne käsittänyt mikään se joulukuusi on. Ne toivat kauhean suuren kuusen, että se oli melkein tukkikuu koko. No, sitten opettaja selosti, että mihinkä se tulee, ja sitten haki uuden. No, sitten pidettiin kuusi juhlaa. Ja muuten se ensimmäinen opettaja oli Himberi. Se oli kuuluisa painisuku Himberiä. Perniöstäkö se hän oli kotosi. Ja niin, juhlat meni hienosti. Leikit leikittiin ja sitten joulukuusi oli koristeltu. Tuossa oli kauppa jo. Silloin sama alkaisi samana syksynä kauppa. Wilberin kauppa. Ja sieltä ostettiin sitten kuuseen noita
karamellia pantiin kiikkumaan sinne ja kaiken näköistä. Ja sitten kun juhla päättyi, niin opettaja sanoi, että saatte nyt sitten riisua kuusen. No, isommat pojathan keksi heti, että ne sieppasi kuusen ja lähti viemään ulos. No sitten pienemmät toi ketteriä, niin siinä sitten sahattiin edes takaisin, että se kuusen koristeet oli lattialla, mutta kuusi oli sitten jo se, minä oli. Ja se oli tämmöinen kaos, se juhlan loppu, mutta hieno juhla, ensimmäinen juhla. Niin, että me tässä pihassa lyötiin pesäpalloa ja täällä oli sitten maalit ja pesät, missä oli. Ja sitten oli vähän semmoisia hyviä isoja poikia, ne löi ne tuon talon yrittävästä, haettiin tuota seuraavan talon pihasta palloa. Mutta sitten kerran tosiaan tuohon ikkunan välipuuhun, siihen se juuri sattui ja minä odotin, että koska kilahtaa. No sitten oli suuri asia, kun saatiin tuosta nuo pellot tehtyä kentäksi, niin siinähän tuli suuri asia. Terve! Minkäs luokkalaisia te olette? Tämä nykyinen koulupiiri, jossa nyt tulee oppilaat, tähän on yhdistetty Rantamäen ja Sapsalmen koulut. Niin se on nyt sama kuin se 1896. Tässä on nyt niin kuin palannut entisilleensä. Voi senkin vielä mainita semmoisen asian. Mä kun olen näin vanha ja olen elänyt soranajat ja kaikki, niin näiden tämän nykyisen koulupiirin alueelta, siis Rantamäki, Sulkava ja Sapsalampi, niin kaatui siis vapaussoras, talvisoras, jatkosoras 60 miestä. Se on kyllä valtavan suuri määrä tältä yhdeltä kyläkunnalta tässä sorissa. Täällä koululla täällä sitten pidettiin, kun ei ollut urheilutalua, niin muun muassa joulujuhlia ja semmoisia. Tää oli semmoinen raittiusseura, niin sen raittiusseuran joulujuhlat ja kaiken näköisiä tapahtumia oli. Meillä oli täällä ympäriö tapana, että oppilaita antoi ohjelma-apua juhlien järjestämiseen. Me oli pankkijuhlia ja kauppajuhlia ja mitä kaikkia. Ja niihin tehtiin sitten ohjelma. Tämä on ollut hyvin semmoista musikaalista väkiä, että Sulka on kyllä se, että laulu on onnistunut. Kyllä niin kuin ennen sotiahan täällä on toiminut tietysti suojeluskunnan osastoja. Koulua on käytetty hyvin paljon tuommoisiin yhteisiin tilaisuuksiin paljon.